Lidlin 20 euron hiomalaitteen sisällä on tämmöinen hiomakivi, joka on 135 astetta ja jousitettu niin, että et voi painaa liikaa, kun hiot terää. Eli ihan fiksusti ajateltu, joustaa kaikkiin suuntiin ja niin poispäin. Toki tarkoittaa sitä, että se ei ole hirvittävän tarkka, mutta jos nyt katsotaan tätä 8 millin terää, niin kyllin hyvä. Ei siitä valitettavaa. Ja jos tunget tänne 108 asteen terän, niin siitä tulee kauhean hiomisen jälkeen 135 asteinen terä. Ja niin kuin tuolta näkyy, se äskeinen hiomakivi näkyy noista reiistä. Ja toi muovinen tappi on siinä sitä varten, jotta poranterä voi kiertää sen alkuperäisen profiilin mukaisesti tuota hiomakiveä vastaan. Mutta käytännössä se hävittää siitä sen olkapään. Tekee tosin ihan hyvän poranterän, mutta hävittää sen olkapään, joka ohentaa vahvuutta. Lidlin poranterän peruutuskone. Testataan. Etsitään yhdelle poranterän puolelle tätä säätämällä hiomakivelle paikka hioa sitä. Tätä säätämällä voi säätää kiveä ylös ja alas. Periaatteessa profiili tulee toisesta terän puoliskosta, jolloin tämän pitäisi hioa terän puoliskot samanlaisiksi kuin ne olivat alun perin. Siinä on vähän vaihtelua. Siinä toinen puolisko käännetään 180 astetta ja hiotaan toinen. Ja saadaan aika hyvää terää. Ei tosin ihan täydellinen, koska loppujen lopuksi tulos on se, että tuossa ei ole harjannetta tuon terän jättereunan takana. Mutta harvinaisen hyvä laite. Nyt tämä terä on täysin terävä, eli tarttuu jokaiseen nahanpalaseen. Mutta ongelma on se, että tämä tausta on täysin pyöreä. Eli heti kun tuo terä kuluu vähän tuosta etureunasta, niin se muuttuu tylsäksi. Mikä ei tietysti nyt ole periaatteessa ongelma, koska kotona voi teroittaa näitä teriä koko ajan. Seuraavaksi korjataan ihan himpun tätä halpan hiomakoneen tekemää hiontaa sillä, että hiotaan tästä terän leikkaavan osan takaa ihan pikkasen metallia pois näin. Siten, että tuohon muodostuu leikkaava terä ja sen takana on himpun tyhjä. Silloin se terä ei tylsy heti välittömästi, kun leikkuuterä ihan pikkasen kuluu ja se alkaa kantaa siitä terän takaa.
No mitä me nyt saatiin aikaiseksi? Me hiottiin himpun tuosta leikkaavan terän takaa metallia pois, että kun se leikkaava terä himpun kuluu, se ei lähde välittömästi kantaa ja terä lakata leikkaamasta. Tällä ei sitten tarvitse niin usein terottaa teriä tuolla laitteella, kun ottaa hieman metallia pois tuon leikkaavan terän takaa. Kokeillaan katsoa, että leikkaako meidän itse terottama terä metallia. Vähän on pantu leikkausöljyä tuohon. Oho, meni läpi. Oi voi. Ja vielä itse terotettu terä. Terotetulla terällä. Ei ongelmaa. Leikataanpas vielä neljäs koereikä. Ja mukavasti leikkaas tälle leikkausen.